vanajanlaiset olla oikein ylpeitä omasta kuorostanne. Eilen jo kuulin, kuinka hyvällä soinnilla ja puhtailla kirkkailla äänillä nämä nuoret aikuiset ja nuoret lauloivat tuolla Vanajan kirkossa kantanoutusta, kun teimme yhdessä. Tämä konsertti on oikeastaan matka maailman ympäri ja minusta tuntuu, että se on hyvä osoitus siitä, mitä kuoro on tehnyt. Ohjelmisto on tällä kuorolla hyvin laaja ja kuoro on matkustanut itsekin eri puolilla maailmaa. Tänään siis matka maailman ympäri. Aluksi kuulemme kuitenkin suomalaisia säveliä ja samalla ehkä lähdön ja kaipauksen tunnelmia. Onhan tämäkin konsertti omanlainen lähdön teema tässä hyvin paljon läsnä, koska kyseessä on nyt kauden päätös. Konsertin aloittaa lauluyhtye Rajattoman ohjelmistosta kuorojenkin kestosuosikiksi ponnahtanut kansansävelmä Kaipaava. Sen ovat sovittaneet Rajattoman laulajat Essi Vuorela ja Jussi Chydenius. Tämän jälkeen kuullaan Eino-Juhani Rautavaaran Toivo Pekkasen vahvaan runoa säveltämä Lähtö. Konsertin alkuosuuden päättää yksi Jean Sibeliuksen myöhäisempien ruotsinkielisten kuorosävellysten hedelmistä, nimittäin Drömmarna Haaveet Jonathan Reuterin runoon. Ja nyt Vanajan nuorisokuoro ja Ismo Savimäki, olkaavat hyvät.